tässä on hymy. Kaikille iloinen mieli, että olisi. Hymy. Hymy ei maksa mitään, mutta se antaa paljon. Se rikastuttaa häntä, joka sen saa, mutta ei tee antajansakaan köyhemmäksi. Se kestää vain hetken, mutta sen muisto säilyy ikuisesti. Kukaan ei ole niin rikas ja vaikutusvaltainen, että pystyisi tulemaan toimeen ilman sitä. Eikä kukaan niin köyhä, ettei se voisi häntä rikastuttaa. Hymy luo onnen kotiin, hyvä tahtoa liike elämään ja on ystävyyden tunnus. Se tuo levon väsyneille, ilon lännistyneille, aurinkon paisteen murheellisille ja on luonnon paras vasta myrkky kaikin huolin. Sitä huolimatta sitä ei voi ostaa, lainata, kerjätä tai varastaa, sillä toisinaan sillä ei ole kenellekään mitään arvoa, ellei sitä lahjoita pois. Jotkut ihmiset ovat liian väsyneitä hymylleksi. Hymyille sinä heille, sillä kukaan ei niin suuresti tarvitse hymyä kuin hän, joka itse ei enää jaksa hymyillä. Hymy on laulua sydämen kielen, se kirkasta, kaunista, iloisen mielen. Sillä voi kuivata kyyneleitä, sillä voi kukittaa elämän teitä.